Hei, tässä täällä LPS Loveapple, joka on aika uusi käyttäjä YouTubessa ja mulla on jo 1 tilaaja. Tein mun käyttäjän eilen ja mulla on 3 videota. 1 on tiedotusvideo, että mä aloin tekemään videoita ja seuraava on se ensimmäinen sarjavideo ja sitten on intro, joka tulee tämänkin videon alkuun, uskoisin. Ja sitten tää on 4. video. Ja se on aika hyvä saavutus, paitsi että mulla on vain 1 tilaaja, joten se on aika huono juttu, mutta kai niitä tilaajia vielä joskus tulee. Ja mä en varmaan tee oikein kauhean pitkää videota, koska siinä menee muuten niin kauan ladata YouTubeen. Joten kyllä joskus niitä pitkiä videoita tulee sitä ja mä en tee sitä sarjaa enää, koska mä kekkasin uuden sarjan ja se on, tai no enpäs kerrokaan, se on yllätys, mutta se liittyy kuitenkin Halloweeniin, sen mä voin kertoa, mutta mä nyt lopetan, joten moi moi!